on ihana sellainen tunne, kun on jossain bussissa ja kuuntelee musiikkia ja tulee joku tosi hyvä biisi. Ja sitten on just sellainen, että jes, että nyt mä haluan tanssia, että nyt mä haluan tehdä jotain liikettä. Että nyt tähän mä haluan freestylaa ja sitten erityisesti jos silloin on menossa treeniin, niin on hyvä fiilis. Tanssissa on parasta, että niinku hyvä musa ja saa nähdä kavereita ja just se fiilis kun tanssii. Treeneissä kivointa on se, kun näkee kavereita ja sit kun haluaa kehittyä, niin sit on kiva siellä tunnilla niinku kokeilla uusia asioita. Mä halusin DCA:n katutanssiintensiivin, koska mun mielestä on tosi kiva olla tietyn ryhmän kanssa monta kertaa viikossa ja sit, että niiden kanssa voi vaikka kilpailla. Ja että siinä tulee vähän sellaista ryhmäytymistä, että voi tanssia yhdessä paljon. Mua inspiroi tanssissa se, että niinku voi aina tulla paremmaksi ja joskus voi olla niinku opettajana muutenkin niinku nuorille tulla isompia näin. Mun mielestä on aina tosi kiva mennä lavalle ja se tunne, kun siellä on niitä valoja ja sä näet sen yleisön ja tulee sellainen tunne, että jes, nyt lähtee. Intensiivissä on ollut tosi hyvää ne vaihtelevat opettajat, että oppii tosi monta eri tyyliä, lajia ja myös että meillä on ollut poppingia, lockingia, että tutustuu niihin kaikkeihin eri maailmoihin katutanssissa.